Kaiken maailman akkuprobleemista ja muista huolimatta yritetään kuvata taas videota. Nyt tämä väittää tämä kamera, että se ei enää niin kuin mukaan lataisi tälleen jatkuvasti verkkojohdossa ollessaankaan. Tai siis ei se tietenkään mitään lataa, mutta se ei toimisi myöskään tällä tavalla. No, ei siinä mitään sitten. Sitä paitsi mulla todennäköisesti lähtee myöskin ääni tässä ohessa. Eikä tämä tule onnistumaan. Mutta. Mä olen yrittänyt pitää tämän kanavan sisältöä puolueettomana. Jos nyt ei puolueettomaksi lasketa tietenkin sitä, että yhteen automerkkiin keskittymistä. Se nyt ei ole ehkä puolueetonta, mutta silleen niin kuin muuten puolueettomana, että ei tuoda tämmöisiä poliittisia mielipiteitä, uskonnollisia vakaumuksia ja muita tämmöisiä juttuja ollenkaan tässä esille, koska tämähän on niin kuin olevinaan videoblogia. Videoblogin tarkoitus, eli vlogin tarkoitushan on se, että kerrotaan mitä niin kuin kuuluu ja mitä tulee puuhailtua ja silleen. Mutta tässä nyt taas, kun tämänkin aamupäivän elämme nyt siis, hetkinen, elämme toukokuun, olisikohan nyt 15. päivä vai mikäs nyt mahtaa sitten ollakaan, niin pakko olla itse asiassa 15. päivä. Niin, niin tämän aamupäivän taas lukeneena noita kaiken näköisiä uutisia, mitä tuolla on Yleltä ja Maikkarilta ja Iltalehdestä, Iltasanomista ja niin poispäin tullut, niin julkaistu, niin he on siinä kai uutta Suomea sun muutakin maaseudun tulevaisuutta, niin ajattelin, että on hemmetti vieköön pakko vissiin joku näköinen tämmönen sit kumminkin mielipideblokkauskin tähän kohtaan heittää, koska alkaa mennä sen verran paksuksi toi touhu. Siis kun koska kaikki nämä tämmöiset artikkelit ja uutiset, mitkä silmään sattuu, niin jos ei ne käsittele erinäköisiä seksiasentoja, mitkä varmaan on tietysti kauhean tärkeitä, että ihmiset oppii niitä ja oppii paneet toisiaan perseeseen, koska se nyt näköjään on tämmöinen muoti-ilmiö. Niin jos ei ne käsittele tämmöistä seksiin liittyviä juttuja, niin sitten ne käsittelee ilmastonmuutosongelmia ja sitä, että miten ihmisiltä saataisiin nyhdettyä enemmän rahaa pois vaan koko ajan. Siis valehtelematta, niin melkein joka toinen juttu tänäänkin taas käsitteli jollakin tavalla ilmastonmuutosta. Niin ja yksi juttu on kauhean hyvä, mikä kanssa siellä usein esiintyy. Ja jos ei se ole porno, niin sitten se on jotakin laihdutukseen ja tämmöiseen liittyvää. Tai sitten siihen, että mitä saat syödä tai mitä et saa syödä. Mutta tänään oli agendana noit tämmöiset ilmastonmuutosasiat, koska ne on kauhean oleellisia ilmeisestikin nyt sitten ja kauhean tärkeitä tällä hetkellä. Mä en muista, että olenko mä tästä asiasta paasannut koskaan aikaisemmin, koska mä en usko, että mä olen sitä tehnyt just sen takia, kun tämä kanava on puolueeton. Ja vain minun sanani on se, joka ratkaisee mitään. No ei toki. Mun mielestä ihmisillä on edelleenkin se vapaus olla eri mieltä asioista. Ja esittää tämmöistä rakentavaa kritiikkiä, mutta kumminkin. No mutta mennään aiheeseen, mikä tämä nyt sitten olikin tässä, niin se oli se ilmastonmuutosasia ja semmoinen ja. Mutta joka tapauksessa, niin en muista olenko kertonut, mitä mieltä minä olen tästä ilmastonmuutoksesta siinä mielessä, että koska minulla on ollut teoria, ja niin kuin aikojen alusta saakka, ihan pienen pienestä saakka, jo ennen kuin mitään ilmastonmuutosvouvotuksia alettiin esittääkään. Ja enkä nyt väitä, etteikö siis tämmöisillä kaiken näköisillä päästöillä ja muilla ole vaikutusta kaikenlaisiin asioihin, mutta meillähän on ollut jääkausia, kuten kaikki tietää. Niin meillä on ollut jääkausia useampiakin kappaleita ja sitten se ilmasto heittelehtii aina sen jääkauden mukaan, että missä vaiheessa ollaan menossa, että ensin niin saattaa vähän lämmitä ja sitten se alkaa siitä pikkuhiljaa kylmenemään ja sitten kaikki jäätyy ja sitten se taas on kylmää ja jäässä pitkän aikaa ja sitten se alkaa jossain vaiheessa
vetäytyy se jää ja sulaa toisesta päästänsä ja sitten alkaa ilmasto taas lämmitä ja päästään jollekin tasolle siinä ja näin poispäiten. Niin mä olen ollut hyvinkin kovasti sitä mieltä, että meillä on tässä käynnissä tälläkin hetkellä semmoinen tämmöinen jääkausien välinen tämmöinen vaihe, että ilmasto tässä nyt pikkasen lämpiää ja sitten se saattaa vähän jäähtyä ja sitten se saattaa lämmitä, koska nämä tämmöiset asiathan tapahtuu todella pitkillä aikaväleillä. Ei ole kyseessä siitä, että jääkaudet tapahtuu ihan 10 vuoden välein tai tälleen, vaan siinä on tuhansia vuosia siinä välissä aikaa. Mutta ilmasto elää koko ajan joka tapauksessa. Niin mä olen sitä mieltä, että me eletään tällä hetkellä tämmöistä jääkausien välistä ajanjaksoa. Tässä ilmasto nyt lämpenee. Ja jossain vaiheessa, kun mennään tarpeeksi kauas tästä niin kuin eteenpäin, niin tulee seuraava uusi jääkausi. Koska sen vaan niin kuin käytännössä pitää tulla, koska maapallo vaan toimii sillä tavalla. Ja tietysti tämä ihmisten toiminta voi pikkusen kiihdyttää sitä, koska täällä kumminkin on näitä kasvihuonepäästöjä. Voidaan sanoa, että niitä on olemassa, mutta toisaalta kyllähän niin kuin esimerkiksi noita luontaisia on ollut aina olemassa, eli niin kuin kasvit mädäntyy ja kasvit kasvaa ja näin poispäin, niin niitä on ollut aina toki. Mutta kyllähän tämä ihmisen toiminta sitä niin kuin ikään kuin kiihdyttää, ei sitä voi niin kuin kieltää ollenkaan. Mutta kun nämä uutiset on tällä hetkellä sen suuntaisia ja sorttisia, että Suomen, missä on 5,5 miljoonaa asukasta, kun täällä tällä hetkellä on, niin nyt on tiukennetaan joka suunnasta sitä, että 5,5 miljoonan ihmisen Suomen pitäisi ratkaista melkeinpä yksinään nämä kaikki maapallon tämä ilmastonmuutosongelma sillä, että meidän pitää hankkiutua eroon kaikista yksityisautoista, meidän pitää ruveta kasvissyöjäksi, siitä olisi etua, että kaikki olisivat kasvissyöjiä ja kaiken näköisiä muita tämmöisiä oli toi Sitra heittänyt tämmöisiä teorioita. Ihmisten pitää muuttaa pienempiin asuntoihin, rupeaa kulkemaan matkat kaikki julkisilla kulkuneuvoilla tai mieluummin polkupyörällä tai kävellen. No joo. Ensinnäkin siinä on se, että me asutaan pohjoisessa. Niin, koska tämä perustuu siihen, että kun nämä suomalaisten kulutustottumukset, niin ne on paljon korkeampia kuin esimerkiksi japanilaisilla. Siellä oli otettu japanilaiset ja sitten siellä oli kiinalaiset ja intialaiset ja mitä siellä oli otettu verrokiksi siihen Suomen rinnalle, niin Suomi on ihan hirveä saastuttajamaa ja kuluttaa ihan kauheasti kaikkea. Mutta täytyy ottaa huomioon, että me eletään tällä aika lailla pohjoisessa. Tokihan Japanissakin on talvea, siellä on vuoristossakin jopa lunta talvella ja on viileätä, mutta siellä ei varmaan ole missään vaiheessa 20 astetta pakkasta, ainakaan niin kuin ihan yleisesti. Niin, niin täällä on nämä lämmityskustannukset on pikkasen toisenlaiset talvella, vaikka meillä rakennetaankin siinä mielessä hyvin noita taloja, että meillä on lämpöeristeet toisin kuin jossakin vaikka Espanjassa tai Kreikassa, kun siellä kun tulee vähän lunta, niin ne paleltuu siellä kuin jotkut kärpäset, kun siellä ei ole minkäännäköisiä tämmöisiä eristeitä seinissä. Tai Englannissa, kun ei ole edes niin kuin mitään kuisteja. Englannissa kumminkin on viileätäkin talvella voi olla. Ei mitään tämmöistä talvea, tämmöistä ihan näin radikaalia kuin täällä meillä on, mutta kumminkin. Mutta niillä on vaan yksi ovi, vaikka esimerkiksi talossa ei ole mitään kuistia. Mennään suoraan kadulta olohuoneeseen suurin piirtein. Niin täällä on nämä lämmityskustannukset noissa taloissa pikkasen erilaiset. Vaikka me ollaan, niin kun rakennetaan kuinka hyvin tahansa ja eristettyjä taloja, niin siitä huolimatta, niin kun jos ajatellaan vaikka pohjoista, mennään tuonne johonkin Sorankylään taikka sinne, niin 3-40 astetta voi olla pakkasta talvella. Voidaan päästä jopa sinne 40 melkeinpä. Ja sitten lunta ja hirveät pohjoistuulet ja muutenkin epävakainen ilmasto. Sitten meillä on pitkät matkat. Ehkä, siis kun ajatellaan, että tämä on tosi harvaan asuttu maa, paitsi jos
katsotaan tuonne Etelä-Suomeen, siis niin kuin meistäkin tästä vielä alemmas, että mennään tuonne Helsinkiin pääkaupunkiseudulle. Siellähän on tietenkin ihmisiä, kun pipoa tungettu pienelle alueelle. Niin siellä ei ole pitkät matkat. Siellä pystyy käyttämään julkisia kulkuneuvoja ihan hyvin, ja se toimiikin siellä. Minusta se toimii ihan hyvin. Sen, mitä olen siellä asunut, niin kyllä minä totesin, että se toimii ihan loistavasti. Paitsi että siltikin se mentaliteetti on se, että jos myöhästyy vaikka edellisestä metrosta tai tuosta edellisestä dösästä, niin siitä tulee hirveä halo, että voi helvetti sentään, että nyt joutuu odottaa sen jopa 3 minuuttia lisää tai jotain tämmöistä. Täytyy juoksemalla juosta, että kerkeisi vaan, että on ihmisillä niin kuin kauhea kiire joka paikka olevina, vaikka ei oikeasti välttämättä olisikaan siinä 3 minuutissa juurikaan mitään voita. Mutta kulkumatkat on pitkät, vaikka lähtee jossakin Lapissakin, eikä tarvitse mennä Lappiinkaan asti, vaikka tässäkin kohtaa jo, niin ei meilläkään tässä nuo julkiset kulkuneuvot hirveän hyvin toimi käytännössä sillä, että jos aikoo lähteä vaikka töihin tuonne kaupunkiin, niin ei sinne mennä silloin, kun tulee mieleen lähteä sinne kaupunkiin töihin, vaan pitää niin kuin varustautua hyvissä ajoin, koska niitä julkisia kulkuneuvoja on huononnettu, niiden menoaikoja on huononnettu sen verran paljon ja poistettu välistä, että niitä vaan yksinkertaisesti niin ei ole, paitsi kouluaikoina, niin koululaisten tahtiin, niin silloin pystyy menemään. Silloin menee tunnin välein yksi. Tunnin välein. Elikkä, mutta sittenkin niin ei se välttämättä sinne työpaikalle mene se bussi. Ja junat nyt ei juurikaan pysähdy, niitä pysähtyy. En osaa nyt tästä sanoa tätä määrää, kun ei ole tuota aikataulua, mutta ei niitä päivässä kovin montaa pysähdy tuonne Tampereelle päin menossa olevia junia tai sitten Helsinkiin päin menossa olevia junia, koska tässä pysähtyy vain muutama tämmöinen paikallisjuna. Pitkän matkan busseja menee vissiin kerran tunnissa sitten taas, että niillä sitten kyllä pääsee Tampereelle tai Helsinkiin. Mutta kun ne työvuorot voi olla mihin aikaan tahansa päivässä, niin ei sillä välttämättä niin vaan mennä. Tai lähtee nyt täältä sitten pyöräilemään tuonne kesät, talvet sitten jonnekin työpaikalle, mikä on jossakin Hornan kuusessa, kun niiden työmatkoja, niin kun työmatkojakin vaan pidennetään koko ajan, mikä on ne velvoitealueet, mistä pitää ottaa se työtä vastaan. No joka tapauksessa anyway, niin tämä liikenne on se yksi puoli, mikä kuluttaa kauheasti. Ja siitä huolimatta niin noita teiden kunnossapitoa ei, siihen ei ole varaa. Nämä verovarat eivät mene siihen teiden kunnossapitoon sillä tavalla, kun ne menivät vielä aikaisemmin. Eli ne on ihan jäätävän huonossa kunnossa. Ja jossain ehdotettiin justiinsa sitä, että nyt sitten pitäisi laittaa kaikkiin ajoneuvoihin tuo seurantalaite, että maksettaisiin sen kulutettujen kilometrien mukaan. Mutta kun sitten siinä kohtaa eivät nuo polttoaineverot ja nämä muut ajoneuvoverot kuitenkaan poistu, vaikka kuinka seurattaisiin, niin sitä paitsi onko nyt ihan täysin perusteltua ruveta kyttäämään, mihin ihmiset ovat menossa. Tämähän niin kuin nojaa kohti sitä kyttäysvaltiota, että silloinhan kaikkien ihmisten menoja tarkkaillaan. Onko se oikein, semmoinen tarkkailu? Se on vähän niin kuin jossakin Pohjois-Koreassa tai sitten tuolla entisessä Neuvostoliitossa. Ja varmaan vielä nykypäivänäkin, että ihmisiä kytätään ja näin poispäin Saksassa. Vähän joka puolella tuolla. Silloin kylmän sodan aikana muun muassa. Et saanut aivastaakaan, että sitä ei jossakin päin muualla kuultu. Niin onko tämä sitten kauhean oikein? Ja sitten se, että ihmisten pitäisi muuttaa pienempiin asuntoihin, että se pienentäisi niiden hiilijalanjälkeä. Joo, kyllä varmasti niin. Siinä kohtaa olen osittain samaakin mieltä. Ei tosin siinä kohtaa, kun ajatellaan vaikka, että miten pienissä asunnoissa asuvat jotkut helsinkiläiset siellä, kun ne asuvat tämmöisissä betonikuutioissa. Siellä ei niitä välttämättä näitä hukkaneliöitä ihan valtavasti kuitenkaan ole. Enemmänkin se kohta tulee siinä kohtaa voimaan, kun jotkut ihmiset rakentavat valtavan suuria omakotitaloja. Että siellä asuu 2 ihmistä sillä tavalla, että heillä on 150 neliötä käytettävissään. Niin.
jos tässä täytyisi vielä pienempään asuntoon muuttaa kuin mikä tällä hetkellä on, niin näkisin, että tässä hommassa ei ole mitään järkeä. Tämä ei ole siis suhteessa siihen, että kaikkien pitäisi muuttaa pienempään, eikä toivottavasti siitä ollut kysymyskään, mutta ollaan epäsuhdassa siinä kohtaa, että toiset asuvat jo pienissä asunnoissa. Eivätkä voi paljon pienempää enää muuttaa, sillä tämäkään asunto ei ole mikään oikeasti suuri. Tämä ei ole mikään 154 huoneisto, tämä ei ole 124 huoneisto. Tässä taitaa olla 104. Laskennallisesti myydessä tässä ei kyllä ollut kuin 75 neliötä, että sillä tavalla. Ei ole mikään jättiläismäinen asunto. Tässä on otettu nyt huomioon semmoiset asiat, että lämmityksenä on toki tuo sähkölämmitys esimerkiksi tässä talossa. Täällä on myös olemassa puulämmitys tällä talossa. Ja nyt tänne tuli uutena tuo ilmalämpöpumppu, jonka pitäisi olla hyvinkin ekologinen vaihtoehto, kun otetaan ilmasta lämpöä. Sähkön avulla toki, mutta ilmasta joka tapauksessa, ja sen pitäisi pienentää sähkölaskua ja sähkön käyttöä sen suhteen sitten. Ja laskennallisesti näin taitaa myöskin olla. Mutta niin sitten mitä tulee tuohon autoiluun, vaikka täälläkin on noita autoja ihan valtavat määrät, niin eihän niillä kaikilla autoilla ajeta suinkaan yhtä aikaa. Sillä taas puhelin ilmoittaa, että täällä neiti X etsii seksi seuraa yöksi, haluan miehen ensi yöksi. Minulla on puhelimessa virus, joka haluaa tarjota seksipalveluita ja Lidlin lahjakortteja ja postiin tulee paketteja vähän taukoamatta. Se tuli jostakin, tarrautui tuohon puhelimeen, vaikka siinä on kaikki virusohjelmat sun muut tämmöiset, mutta siitä huolimatta. En käynyt seksipalstolla seksisivuilla, eli sieltä se ei tullut, mutta jostakin se siihen tuli, jonkun mainoksen mukana. Mutta ei se mitään. Tuo puhelin on nyt 5 vuotta vanha älypuhelin, että ehkä se saa jo ollakin ja sitten voimme kulutushysterian pauloissa hankkia uuden puhelimen ja lisätä taas meidän hiilijalanjälkeä, kun hankitaan uusi älypuhelin sitten. Minusta 5 vuotta riittää yhdelle puhelimelle. Ja jos ajatellaan, että jotkut ihmiset ostaa aina uuden puhelimen siinä vaiheessa, kun se uusi malli tulee markkinoille, niin pitää saada puhelin per vuosi tai 2 puhelinta per vuosi. Tai sitten he rikkovat niin monta puhelinta, että täytyy sitten nostaa sen mukaan uusi puhelin. Semmoisiakin on. No joo, joka tapauksessa jäimme siihen, että täällä talossa on nyt sitten 3 lämmitysmuotoa tällä hetkellä. Ja öljylämmitystähän täällä ei ole, eikä tänne voi sellaista tullakaan ja näin poispäin, eikä maalämpöäkään. Mutta nämä 3, niin näiden 3 pitäisi olla yhteenlaskettuna hyvinkin ekologinen vaihtoehto. Mitäs tässä, niin, ja sitten se, ei, me olemme siinä autoilussa vissiin seuraavaksi. Niin, vaikka täällä on noita autoja ihan järjetön määrä, niin eihän noilla kaikilla autoilla ajeta yhtä aikaa minnekään. Eikä niillä ajeta mitään niin kuin kauheasti ylimääräisiä ajoja, että ei tässä näillä polttoainekustannuksilla ja muilla ole hirveästi varaa lähteä huvikseen ajelemaan ympyrää tuonne pitkin kyliä. Eli kyllä ne on semmoista käyttöä varten, että jos pitää käydä vaikka kaupassa tai sitten jos pitäisi käydä töissä tai koulussa tai missä nyt pitääkään sitten ikinä käydä, niin sitä varten sitten ovat olemassa. Että tämä autoharrasto, no sitten on tietysti muutama tapahtuma per vuosi, mihin mennään autolla, mutta vähemmistö kuitenkin joka tapauksessa. Koska ei niitä autoja ole varaa pitää niin kuin liikennekäytössä kuin se tietty määrä kerrallansa. Ja mietinpäs, koska mä olen ajanut viimeksi autolla. No eilen en ajanut mihinkään. Ajoinko toissapäivänä silleen, että 10 kilometriä varmaan toissapäivänä ehkä. Että ei kauhean paljon per viikko välttämättä kuitenkaan tule saastutettua. Sitä paitsi, uskokaa tai jälkää, niin on tullut tutkimus myös siitä, että dieselautoilu on sittenkin ekologisempi vaihtoehto kuin toi bensa-autoilu. Ja aina parempi olisi, jos niin voisi käyttää vaikka tuommoista biodieseliä. Se olisi ihan helkkari hyvä vaihtoehto. Sitten täytyy ottaa huomioon se, että Saab-ajoneuvoissa on melkein kaikissa malleissa niin
lähestulkoon suoraan mahdollista ruveta käyttämään bioetanolia. Tai mitä tämä nyt onkaan, etanolia. Siihen on mahdollista niin kuin saada se softa käyttöön aika pienellä vaivalla, joten ne voisivat ne bensa-autoilijat käyttää etanolia siinä melkeinpä kaikki noissa autoissaan, paitsi ei noissa vanhemmissa. Ei joku kuuppa millään etanolilla kulje, mutta eipä niillä kuupilla ja viipoilla kauhean paljon ajetakaan per vuosi. Nehän on tämmöisiä, niin kuin, vaikka eivät olisikaan museoautoksi rekisteröityjä, mutta kumminkin niin semmoisia autoja, ei niillä niin kuin lähetä huvikseen käymään töissä vaikkapa päivittäisesti. Niin se siitä autoilusta sitten taas. Ollaan käyty siis läpi autoilu, asuminen. Mitä muuta tässä ollaanko käyty lävitse? No sitä, että lämmityskustannukset taloissa on ne, mitkä on sen takia, kun ollaan pohjoisessa, niin ei sillekään mitään voi täällä. Se vaan nyt on tällä tavalla. Sitten pitäähän tänne joka tapauksessa niin kuljettaa noita tavaroita, kun tämä maa on niin pitkä. Niin pitää noita kulutustavaroita, esimerkiksi ruokaa pitää roudata maasta päästä päähän. Landelta tuodaan tuonne pääkaupunkiseudulle ja sitten taas ulkomaalta, kun roudataan jotakin ruokaa, niin sitä roudataan taas pohjoiseen. Siis jos ei tämmöistä niin kuin rahtiliikennettä olisi, niin millä ihmeellä ne vietäs sitten niin kuin ne tämmöiset sapuskat paikasta toiseen ja kaikki muut tarvittavat tarvikkeet, mitä ihmiset tarvitsee. Jos siihenkin ruvettaisiin sitäkin vielä lisää verottamaan, niin se vaan menisi suoraan niihin hintoihin sitten. Kellä olisi enää varaa ostaa sitten sitäkään vähän, mitä nykypäivänä, kun nykypäivänäkään kellään ei oikein ole varaa ostaa, kun niin paljon ihmiset on köyhiä. Kun ne on verotettu köyhiksi, ne on verotettu hengiltä ja pistetty kaikkia maksuja joka puolella, niin miten siihen voitaisiin lisätä enää yhtään mitään lisää siihen päälle. Ja eikä toi työllisyys niin kauhean hyvä ole, kun koko ajan tehdään kaikkia lisävelvoitteita kaikille vaan, ja eikä niitä töitä ihan jokaiselle ole olemassa. En mene tähän samaan, että Suomen pitäisi järjestää ihmisille töitä, koska ei se mikään Suomen velvoite ole järjestää ihmisille töitä, mutta joillain aloilla ei vaan ole töitä ja sillä siisti. Ja sitten jos vaaditaan jotakin koulutusta, niin ei kaikilla ole niille tietyille aloille mitään koulutusta. En pääse sanomaan, etteikö lähihoitajille olisi noita työpaikkoja olemassa. Niitä on aika järjettömän paljon olemassa koko ajan, mutta ne voi olla semmoisia, että niihin ei vaan ihmiset halua mennä, kun ne on tämmöisiä niin kuin... No tiedätte kyllä näitä yksityisiä firmoja, mihin ei kukaan halua mennä, koska ne maksaa pientä palkkaa ja teettää ihan älyttömästi töitä. Ja sitä paitsi lähihoitajien tämä ammatti on aika aliarvostettu. Ihmiset ei arvosta sitä. Ei ollenkaan. Olen saanut kuulla siitä taas viime aikoina, että näinhän se on. Niin, mutta kumminkin... Yksi uutinen oli sitä mieltä asia silloin kautta taas, että ihmisestä yli puolet hyväksyisi sen, että niiden autoilua seurataan sillä laitteella, että missä ne kuljeskelee, niin ihan oikeasti, niin eipä näin ollut, koska siinä oli haastateltu 4011 ihmistäkö, niinkö se meni, niin niistä oli 2000 sitä mieltä, että se olisi tosi hyvä juttu. Mutta mistäköhän ne 2000 sitten olivat? Olivatkohan ne semmoisia ihmisiä, joilla ei mahdollisesti ollut koko autoa olemassakaan tai korttiakaan ylipäätään olemassakaan, jotka pystyy liikkumaan julkisilla. Saattaapa olla, että ne, jotka hyväksyisivät sen, niin oli kaikki niitä. Mutta kumminkin joka tapauksessa pointti tämän hirvittävän sekaisen selostuksen jälkeenkin on se, että suomalaisten pitäisi pystyä ratkaisemaan tämä ongelma ja samaan aikaan
jossakin Kiinassa ja tuolla pitkin, niin piipuista tulee tuutin täydeltä saasteita ilmaan, eikä niillä ole minkään valtakunnan suodattimia niissä, eikä ne sitoudu minkään Kioton ilmastosopimuksiin, vaikka kuinka olisi pitänyt, ja nyt täytyy käydä. Ne eivät siihen sitten niin kuin sitoudu, vaikka kuinka pitäisi sitoutua kaikkien tahojen samoihin sopimuksiin, mutta ei, kun joissain tietyissä maissa rakennetaan hiilivoimaloita vaan lisää ja lisää. Ja eikö se hiilivoimala ole vähän semmoinen juttu, että sekö sitten ei saastuta yhtään mitään niissä Puolassa ja siellä pitkin tuolla. Se saastuttaa sitten vasta, jos se tuodaan tänne Suomeen. Suomi ratkaisee asian. Suomi ei rakenna hiilivoimaloita. Suomi voisi käyttää aurinkovoimaa hyväkseen, koska on näin, että vaikka ajatellaan, että ollaan näin pohjoisessa, missä aurinko ei paista, missä kirjaimellisesti todellakaan aurinko ei paista tiettyyn aikana vuodesta, niin siitä huolimatta niin aurinkopaneelit toimii semmoisissakin paikoissa. Kyllä, uskokaa tai älkää, olisi kauhean kannattavaa laittaa aurinkopaneeleita, mutta ne on niin äärettömän kalliita, että ei se oikein toimi. Ei ole varaa laittaa aurinkopaneeleita. Mutta sitten niin taas päästään siitä tähän sähköautoiluun. Että kaikilla pitäisi olla sähköauto. Kauhean kannattavaa, jos et liiku polkupyörällä tai suurin piirtein hevosella, niin sitten liikut sähköautolla. Että saadaan polttomoottorikäyttöiset autot pois markkinoilta, niin hankit sähköauton. Silläkö se maailma pelastuu, kun tehdään sähköautoja? Millä semmoista määrää sähköautoja pystyy kukaan ikipäivinä rakentamaan, mikä tarvittaisi, että kaikilla, jotka tarvii jonkunlaista kulkuneuvoa, niin olisi joku sähköinen versio siitä. Ja toisekseen, tämä vaikuttaa ulkoa opiskelulta jutulta, mutta on näinkin. Siitä ollaan käyty keskusteluja tuolla paikoissa X, Y ja Z, että niin mitäpä se sitten maksaa se niiden sähköautojen esimerkiksi akkujen valmistaminen. Akut kaikkiin sähköautoihin vaatii semmoisia luonnonvaroja, semmoisia mineraaleja, mitä ei välttämättä ole semmoisia määriä olemassakaan, että saataisiin tehtyä kaikkiin autoihin sähköautoihin akut. Ja sitten ne akut, kun ei ole sen jälkeen, kun ne on käytetty loppuun, niin nekö sitten ei ole ongelmajätettä. Mistä tulee sitten taas joku tramel, joka kierrättää nämä kaikki niiden sähköautojen akut. Mutta pitäisi sen jälkeen taas pystyä rakentamaan uusia akkuja. Ja sitten jos niitä kaikkia luonnonvaroja ei olekaan, mistä rakennetaan niitä akkuja, niin eihän tämä tule toimimaan tämäkään asia. Että eikö siinä kohtaa sen ole järkevämpää käyttää näitä vanhoja autoja ja pistää ne sitten sillä tavalla tai rakentaa edelleenkin polttomoottorikäyttöisiä autoja, mutta käyttää niissä näitä tämmöisiä uusiutuvia polttoaineita, bioetanolia ja sitten biodieseliä. Koska öljyähän tulee kuitenkin, öljyä voi viljellä, saa viljeltyä rypsiä ja rapsia ja sen sellaista ja viinaa pystyy tekemään biojätteestä. Ei poltettaisi kaikkea biojätettä energiaksi, vaan tehtäisiin siitä bioetanolia. Se tulee myöskin paperitehtaiden sivutuotteena, voitaisiin tehdä bioetanolia. Pitääkö se kaikki etanoli juoda kurkusta alas? Käytettäisiin sitä myöskin tähän niin kuin liikkumiseen. Ja sitä paitsi sähköautojen lataaminen vaatii lisää ydinvoimaloita, koska eihän tuommoinen määrä sähköautoja niin tule ladattua millään. Se ei tule kyllä ladattua millään aurinkovoimalla. Jos kaikilla, kellä nyt on polttomoottorikäyttöinen auto maapallolla, niin pitää olla sitten sähköinen versio, niin eihän se riitä tämä sähkön tuotanto siihen millään tavalla. Pitää saada ydinvoimaa sitten siinä kohtaa. Josta tulee taas uusi ongelma, sitten se ydinjäte, mikä siitä ydinvoimalasta tulee sen jälkeen, kun se ydin tämä uraani on käytetty loppuun, niin sitten se pitää tunkea jonnekin se jäte siitä ja siitä tulee sitten taas ongelma. Että niin kuin
tulee tämmönen kierre, kusessa ollaan kierre. Ja vielä me ei päästy edes mihinkään tämmöisiin asioihin, kun ajatellaan vaikka jotakin terveydenhuoltoa ja tämmöisiä asioita. No ne ei liittynyt kyllä itse asiassa terveydenhuollot ja nämä ei nyt liity tähän tämmöisiin ilmastonmuutossäästötalkoisiin millään tavalla. Mutta sitten siihen liittyy tämä vegaanisuusjuttu. Että kaikkien ihmisten pitäisi alkaa vegaaneiksi, niin sitten hiilijalanjälki pienenisi. Aivan. Mutta kun oli jo myöskin tämmöinen tutkimus on tehty siitä, että se ei muuten auta mitään se vegaaniksi siirtyminen, vaan tämä vegaaninen ruokavalio tuottaa vielä enemmän hiilidioksidia kuin se lihan kasvattaminen. Että ehkä meidän pitäisi vaan pysyä tämmöisessä kohtuudessa. Pitäisikö meidän tehdä sitten vaan sillä tavalla, että me kaikki vähennettäisiin sitä lihankulutusta, mutta ei lopetettaisi sitä kokonaan. Me lisättäisiin kasvisten kulutusta joo, mutta ei siirryttäisi pelkästään siihen, vaan kohtuullistettaisiin sitä sillä tavalla, kun se oli ennen vanhaan. Ennen vanhaan syötiin vähemmän lihaa, enemmän kasviksia. Mutta ja syötiin ylipäätään vähemmän, eikä syöty tämmöisiä teollisia ruokia, kun nykypäivänä syödään. Kaupat pursuilee kaiken näköistä teollista valmista ruokaa ja se tuodaan ympäri maapalloa tännekin. Tuodaan ympäri maapalloa lentokoneilla ja rahtilaivoilla, jotka kummatkin saastuttaa. Miksi me emme vain voitaisi tyytyä tähän, mitä täällä niin kun on? Miksi on pitänyt ajaa tämä maatalous alas, että täällä ei pystytä tuottamaan sitä ruokaa sillä tavalla, että se riittäisi? Miksi sitä pitää tuoda joka puolelta lisää? Miksi pitää olla niin kaikennäköisiä hienoja erilaisia vaihtoehtoja, mitä tuodaan tuolta toiselta puolen maapalloa? Ei voi tietää. Miksi siellä on niin paljon vaihtoehtoja, mitkä sitten osa lentää niistä tuonne roskikseen, kun kukaan ei osta niitä. Samasta tuotteesta on niitä valikoimia kymmenittäin yhdessä kaupassa. Menkää katsoa, mitä kaikennäköisiä, vaikka montako riisilaatua löytyy, tai montako pastalaatua löytyy, tai mitä kaikkea kummallista kasvia tuodaan nykypäivänä jostakin toiselta puolen maailmaa. Niin se niiden kuljettaminen, kun sitten ei ollenkaan maksa mitään, eikä se saastuta yhtään. Minä vaan kysyn sitäkin asiaa. Tietysti niitä tekee mieli ostaa, kun siellä on valikoimaa. Mutta kun niistä ihan oikeasti vähempikin valikoima kyllä riittäisi pitämään hengissä. Ei tarvitsisi olla semmoista määrää kaikennäköistä kamaa myynnissä. Josta sitten puolet tosiaan lentää roskiin sen takia, kun kukaan ei osta niitä. Eletään liiallisessa yltäkylläisyydessä. Ja sitten voidaan huonosti, tosi huonosti. Ihmiset vaan läskistyy, kun on liikaa vaihtoehtoja. On liian helppoa tämä elämä. Sen ei pitäisi olla niin liian helppoa. Tämä on muuttunut, tämä kaikki systeemi, ihan niin kuin siitä, jos aina sanotaan, että 80-luvulla oli paljon paremmin asiat. Ihan oikeasti ne oli paljon paremmin 80-luvulla. Ei kaupoissa ollut esimerkiksi tuommoisia määriä kaikennäköisiä valikoimia. 80-luvulla ei kaikki lennähdellyt etelään semmoisissa mittakaavoissa kuin nykypäivänä. Lentäminen saastuttaa. Mutta ei sinne menty koko ajan joka puolelle. Ja autoilu oli vähän toisen tyylistä. Kyllä silloinkin autoiltiin, totta kai autoiltiin, piti autoilla töihin ja kaikkeen, mutta silloin ei semmoisissa mittakaavoissa autoiltu. Ja. Silloin tehtiin nämä rätit, mitä käytetään niin päällä, niin tehtiin kotimaisina. Ei niitä tehty missään halpatuontimaissa teetetty orjatyövoimalla jossakin Intiassa ja Pakistanissa noita pikkulapsilla mitään vaatteita, vaan ne tehtiin täällä ja niistä maksettiin tekijöille palkka. Nykypäivänä niitä tuodaan sieltä mielettömät määrät ja muoti muuttuu muutaman kerran vuodessa. Aina vuoden ajan mukaan muuttuu se tyyli, että mitä pitää pistää päällensä. Sitten ne halvatuontirätit heitetään menemään, ne päätyy jätteisiin, kun niitä ei voi kierrättää millään tavalla, kun niitä tämmöisiä
tekstiilikierrätys ei toimi vieläkään kunnolla täällä. Ja siinä on mitään järkeä. Tietysti siinä on järkeä siinä mielessä, että maksetaanhan niille, tietenkin niille tekijöille niissä maissa jotain, että ne tulee toimeen. Jos... Olin sanomassa, kun tämä päätti pätkästä yhtäkkiä tämä laite. Hän hajoaa ihan oikeasti, totaalisesti lopullisesti ikuisiksi ajoiksi. Niin olin sanomassa sitä, että tottahan ne pakistanilaiset ja intialaiset pikkutytöt saa siitä rahaa, että ne tekee meille rättejä tänne, että ne sitten saavat vähän makkaraa leivälle niin sanotusti. Mutta ei se silti oikein ole, koska siitä työstä ei siellä makseta oikeasti pennin jeniäkään. Siihen nähden, mitä siitä pitäisi käytännössä maksaa, kun toiset vetää sen kaiken tuoton välistä. Että ei siitä sitä oikeaa korvausta saa kukaan, mitä siitä pitäisi saada. Niin tekstiilikierrätys on täällä huonolla tolalla ja täällä ostetaan rättiä aina sitä mukaan, kun markkinoille tulee uutta ja hienoa, ja mikä sitten kestää sen pikkusen hetken ja sitten se hajoaa käsiin. Niin kyllähän ihmiset kuluttaa siinä mielessä aika lailla paljon. Kun pitäisi tehdä silleen, minä neuvon, valistan, varoitan ja opastan, mutta pitäisi tehdä silleen näiden kaikkien asioiden kanssa, että ei heitettäisi kaikkea aina pois sitä mukaan, kun se on niin sanotusti käytetty itse loppuun, vaan siitä voisi tehdä jotain uutta tai joku muu voisi tehdä siitä jotain uutta. Esimerkiksi tuosta tekstiilijätteestä niin sanotusti, niin siitä voitaisiin kutoa kuusiotuotteita. Ja kyllähän sitä jossakin paikoissa tehdäänkin, mutta liian vähän siihen nähden, mitä sitä jätettä siellä syntyy ihmisten keskuudessa. Tämä on niin kuin tosi vaikea aihe siinä mielessä niin kuin esittää tästä yhtään mitään, että tämä nyt on poukkoillut niin, että tästä ei ole varmaan kukaan saanut puoliakaan tolkkua, mitä tässä on ajettu takaa. Tämä on ollut tosi tämmöinen niin kuin asenteellinen ja näin poispäin, mutta toivottavasti siitä on niin kuin jollakin tavalla ja jollakin tasolla tullut tämmöinen niin kuin jonkunnäköinen aha-elämys ja ainakin se niin kuin välittynyt siitä se kuva, että mitä mieltä esimerkiksi meikäläinen näistä asioista käytännön tasolla on. Jokainen on asiassa jotakin mieltä ja kaikilla on jonkunnäköinen mielipide, oikeus mielipiteeseen pitäisi olla kaikilla. Tosin mikä ei kyllä nykypäivänä hirveän hyvin enää toteudu, koska eihän täällä Suomessa saa sanoa asioista, mitä mieltä niistä on. On tietynlaisia aihepiirejä, joista yleisesti, julkisesti mielipiteen sanominen, niin se katsotaan hyvin arveluttavaksi ja siitä saattaa tulla sanktioita, jos sen esittää, vaikka sen esittäisi kuinka itse asiassa ystävällisessä hengessä, niin siitä huolimatta, jaa. Noin, yritetään kuvata vielä hetkinen, jos tämä suostuisi vaikka. Minä en nyt muista yhtään, mihinkä mä jäin edellisessä, kun tämä taas katkaisi tämän, mutta ei kai sillä silleen ole mitään merkitystä loppupeleissä, mihin mä oon jäänyt, kun tämä on niin hyvin epämääräistä ollut kuitenkin joka tapauksessa. Mutta olin kai sanomassa, että tästä on nyt välittynyt edes jonkunnäköinen kuva siitä, että minkälainen mielipide allekirjoittaneella on joistain tietyistä asioista. Vaikka tämä onkin tämmöistä yhtä hyppelehtimistä. Joo, mutta ei siinä mitään. Kaipa tämä tästä taas pikkuhiljaa. Olisi ehkä parempi toisaalta noiden uutisen suhteen, kun ei lukisi noita mitään uutisia ollenkaan, niin oma verenpaine pysyisi paljon niin kuin paremmalla tasolla, kuin että lukee niitä ja sitten rupeaa miettimään niitä liikaa. Koska onhan noista joku asia kuitenkin semmoisia, että ne ihan oman elämän aikanakin tulee varmaan vaikuttamaan vielä joihinkin asioihin. Vaikka ei varmaan läheskään kaikki, koska kuitenkin tässä on sen verran vanhoja jo, että nuo voi toteutua pitkilläkin aikavälillä jotkut jutut noista, mutta silti. Mutta ei tässä kai sitten sen kummallisempaa. Mehän varmaan lopetetaan tähän kohtaan, ennen kuin tämän akkuprobleema kerkee taas pistää pelin seis ja
homman jäihin. Just tämän takia noita videoita ei tule tehtyä mistään nykypäivänä, koska tämä vaan ei toimi tämä juttu ja ei ole varaa ostaa sitä uutta kameraa. Ja tämä ei näköjään toimi enää nyt sitten silleenkään, että se olisi koko ajan virroissa. Vaan se päättää sitten näköjään katkaista kesken kaiken, kun se vähän kuumenee, niin sitten sen puoleen. Mutta kaipa se noissa kameroissakin, se on se aika, mikä tulee vastaan, koska tämä kamera on kumminkin ollut jo 2013 siitä vuodesta saakka, niin ehkä tämä nyt sitten on jo vähän turhan vanha, eikä voi enää toimia. Mutta kuten huomaatte, niin nämä tulee nämä kaikki, niin kuin puhelin on 5 vuotta vanha ja kamera on 2013 vuodesta, niin täytyy sanoa, että tulee ainakin käytettyä nämä kaikki niin kuin suurin piirtein loppuun saakka, kuten myös esimerkiksi tämä Palto, mikä on jo varmaan 2010 vuodelta. Eli mä näkisin, että tämmöinen 9 vuottakin, mitä tätäkin on tullut tässä niin kuin pidettyä, niin varmaan se on jo palvellut tarpeeksi kauan, että sen voi kohta leikata matonkuteiksi tämänkin jutun, että ei tätä tarvitse enää säästää, kun tämä on vähän rikki sieltä ja täältä. Mutta ei ole heitetty ainakaan silleen niin kuin hukkaan silleen yhden kauden jälkeen, niin kuin ihmiset yleensä tekee ja ne hakee sitten uutta ja hienoa tilalle. Mutta se joku tämä tämmöinen juttu, että jos ei ole varaa hankkia uutta ja hienoa koko ajan, niin se pikkasen niin kuin sitten pistää ajattelemaan asiaa, että ei vaan hankita sitten mitään tämmöisiä juttuja. Ja mitäpä sen tässä on väliä, kun täällä ei kuitenkaan juuri tällä hetkelläkään ketään muita ole, niin ei se haittaa, minkälaisissa rääsyissä ja rytkyissä sitä menee eteenpäin. Kunhan menee silleen, ettei perse paljon lähde tuonne niin kuin suurin piirtein liikkuu tuonne julkiselle paikalle, koska siitähän saattaa tulla sitten setä sininen ja ottaa kyytiä vielä putkaa. Koska mun käsittääkseni on olemassa kuitenkin tämä laki, että ei saa esiintyä säädyttömästi tuolla julkisissa paikoissa. Mutta kotonaan saa liikkua miten tykkää suurin piirtein, ja jos joku tirkistelee sisälle ikkunoista, niin silloinhan se on salakatselua. Eikö niin saisi periaatteessa tehdä? Ja se on sen henkilön voivo, joka sattui salakatselemaan. Me ei olla Amerikassa, että siitä pystyisi hakemaan järkytyksestä mitään korvauksia kumminkaan, niin kuin siellä varmaan pystyisi tekemään senkin, että katsoja järkyttyy ja hakee korvauksia siltä, ketä se katseli sen takia, että se järkytty näkemästään liikaa. En minä tiedä. Tämä on tämmöistä nyt sitten. Minä jatkan varmaan tuota pyykinpesua ja sitten mulla olisi vähän ikkunanpesua tossa ja semmoista pientä kun vaan saisi aikaiseksi ja jaksaisi ryhtyä rupeamaan ja näin poispäin sitten. Kyllä. Mut ei mitään. Me jatketaan harjoituksia ja yritetään palata taas tässä sitten jossain kohtaa, kun kamera jäähtyy, niin asioiden pariin. Ja sanotaan tässä vaiheessa teille kaikille, että hei hei, hei hei.